Oho, mikäs se on? Eväskori meni nurin. Ai, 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 ai. Eväskori meni yllättäen nurin. Joo, täällähän on. Perä ja auki. Mulla pitää kirjoittaa tuonne. Ryhmä, että minä olen tää. Ei täällä kyllä kettä pitäis olla. Maanantai-iltahan se alkaa olla. Alkuilta 20:06. Pyromaani palaa jälleen rikospaikalle, elikkä sinne. Missä minä sen pitkän perrotuksen tein silloin viime viikolla. Nyt täältä saapi kuulemma. Oli meidän auto päivällä käynyt täällä. Lähti tyhjentelemään. Se kuulosti, että voi olla, että ei kahdessa kuormassa ihan tuota tunne, mutta tuota katsotaan, sanoo lääkäri. Lestikkaas on käynyt, täälläkö täällä näitä jälkiä näin perkeleen paljon. Äkkiä se tietenkin kaito sillä tiellä, niin näyttää vaikka käy yhden kerran, että täällä. Niin on siinä varmaan henkilöauton jälkiä on pohjalla tuossa. On sillä ykköspyörä, eikö niin, kun sillä on ykköspyöräkärry perässä nyt, joo. Aivan. Sillä se näytti vähän ouvolta tuo jälki. En minä muistanutkaan, että se laittoi sen supersinglen perään. Kohtaa se selviä, miltä se näyttää. Tää se näyttää tämä kamerakuva, kun minä en oikein hirveästi kerennyt, kun muistanut kahtoa itse asiassa, kun laitan tuota päälle tämän laitoksen, että mihin se näyttää. Muistanut kahtoa tuota, että onko se narrowi vai standardi vai vide vai ultravide. Tässä sitä linkuteltiin silloin viimeksi. Tääkö vähän inventoida tässä mennessä? Siinä on sullia on. Mitä tuossa perkele, kun on niin pitkä laveri tuossa. Pari nippua tulee ja koivut on mennyt näkyy privaatiksi. Kyltti ilmestynyt tuu. Ei tää aivan kuorma tulla noista. Riippuu paljonko noista sulleista tulee, kun oli tommonen laveeri. Nämä on niin vannoja, niin näistä kaikki, menee ihan kaikki pikkutukit ja kuusitukit ja mäntytukit, niin menee tuota havukuijuksi. Menee niinku havukujuksi, mutta mitataan
mitataan puutavaralajinnan sisälle, että se tuota, maanomistaja saapi oikein korvauksen niistä tukihinnan saapi niistä. Tämä on joskus syyskesällä, milloin nämä on hakattu. Puut ilmeisesti. Täällä on eturattaa jälkeen näkkiä. Saatana, kun heiluttaa ja keikuttaa. Äsken kävin tuossa omassa tehtaalla lähistä purkupaikalta, niin siinä oli joku Saksan kilvissä oleva transporteri siinä. Se laskee siihen purkupaikalle se tien. Sillä mäjeessä oli kuvaamassa, niillä oli ihan tasoinen tuommoinen kuvauskamera oli tuota, millä ne kuvasivat, ja toinen siinä kuvasi jolla pienemmällä. Ja just oli semmoisen piipertäjien kamppeet päällä, että vähän semmoinen niin jahtijaktyyliset puut oli päällä kaikilla, kun ne siinä käveli kumisaappaat jalassa. Mitä oli ollut porukkaa, kyllä minä tuolla puhelimella huusin purkumiehelle, että tuota, nämä kuvaa täällä. Eikä tuo ottanut. Joo, kuuleviin korviin. Tää kyllä se sanoo, että joo. Tai jaa. Nämä ei oo tuota leimattuja, nämä koivut. Eikö siis meidän privaattia on laitettu? Oi kauhea, kauhea metelikkä. Joo, on tämä heti eri kovempi. Tämä. Kummin päin tässä pitää kääntää? Miten päin tässä on tilaa? Pitääkö mulla ajaa näin? Nouseekohan tämä tänne, kun ajoin näin verkkoisesti? Täytyy pikkusen ihan pari tonni, mitä tuossa on? Pari tonnia keventää tuota taka-akselia. Tohtiinko tätä pysäyttää tähän? Lähteekö se liikenteeseen vielä? Sen verran pöppyräinen lumitus. Vähänkö sen pitkä tuolla kuisen reunalla tuolla tuo dolli? Dolli, nyt se pitäisi siitä kääntää. Ei saatana, se tippuu tuolta penkalta tuo kärsi. No, ei kun rupesi tyhjää lyö. Pitääkö tönkyrälukko käyttää päälle? Oho, väärä suunta. Semmonen patti tuossa oli. Missä se menee se ojalla? Vastapenkka tuolla. Keolla puskesi. Noin ja... Nyt on tolli sen verran kaukana tuolta penkan laijasta, että sen pitäisi nyt kaiken järjen mukaan. No. Mikä saatanan patti siinä on, kun ei liiku? Kääntyykö se ennen kuin se tippuu ojaan tuon tolli? Nyt sitä ei kestä kyllä yhtään enemmän. Annanpa sitä teli kokonaan alas, niin ei tuota... Ainakaan puske. Pannaan vielä... Ei tämä kääntynyt vieläkin. Pannaan siitä Ui! Kolmosakseli ilman kärrestä. Joko se nyt siitä kääntyy? Noin. Mitä tämä nyt sujuu? Pitääkö ne vielä kärryjarrulla vähän sen tuosta? No, meipä suttiin. Mutta saapi tuota... liidätettyä sen tuonne kauemmas tuolta ojan reunalta tuon keho.
Siinä on pikkutukkia tuossa. Minä otan ne siitä heti ekana. Ja siinä on sullia ja pikkutukkia oli vielä tuolla eessäpäin, niin minähän saan niitä tuota painoja sitten. No, joko ne laski vedessä ja ala. Oli vissiin tänään tullut ne vepasto-osaatkin tuohon, vaan ei tuota vielä ole tuota saanut. Taas oli vissi tullut sinne, minne oltiin tilattu. Nauhoitan tuon pipon päähän. Niin. Saapi tässä joku päivä tuota purkaa sen vepaasta. Perjantaina se kyllä pelasi. En kyllä katso nyt kysyä, että pelasiko se tänä päivänä. Ei maha, ei kun se on sammunut. Eipä sinä nyt enää mitään. Oho, onko mulla mikki tuolla kuin piilossa, että kuuluuko tätä mitään? Mitä enää menetä vaikka sen tuota kesken käymisen sammuttuakin. Mistä se tuo? Maaliporukki on tulossa pihalle. Joo, se tota... Eikö tänne pääse pitää? Niin tota... Päällikkö oli kysynyt tähän niitä tuulilaseja. Mennään kahteen näihin nosturiin. Kahteen nosturilla vaihtaa tuulilasi. Tähän haikäppiin, niin... 22 000 ruunua Hiiapilta tämä lasi, tai tämä, mikä, mitä tämä on. Eikä tämä aiotta pölykarbonaattipleksi, mitä tämä. Ja tämmöstä kysyttiin sitten, ja ne mä taisin jollain videolla aikaisemmin sanoa, niin tämä pressu tähän hyttiin, niin, eli tämä originaali pressu, niin 16 000 ruunua. Niin. Pikkusen siinä on työlle tuota laitettu hinta. Joku sitä työpalakan saapi. Minä ajattelin muuta kuin kyseilehän jostain tuota... Tässä ottanut mitat. IKH:lla oli semmonen pölykarbonaatti tuota ikkuna, mikä on työkonekäyttöön tarkoitettu. Ja niin. 5 milliä kertaa 1000 milliä kertaa 1500 milliä. Niin se oli 300... Mitä se oli? Ei sillä näkynyt, jos joku auto oli tullut. Eikö hämäsi? 328 euroa oli. Oli IKH:llinen pölykarbonaatti topleksi. Tää levyhän se levyn nimellä se oli. Pölykarbonaattilevy. Ja minä ajattelin, jos se on... Jos se on tommonen samanlainen, niin melko lailla on jäänyt työhintaa sille, että ne nuo muutamat kurvit leikataan tuohon pleksi. Ja se tulee kirkastuu. Nämä sivuikkunat saa olla mustia, mutta tuo tuulilasi pitää olla kyllä valakon, mutta kirkas. Miten nämä on taas niin epätasallaan nämä puu?
Oho, sielläkö oli lippunaaha tuolla? Tai kuista oli pitkästi. Minne se katoo? Minä kyllä ne on ruukannut ottaa aina pois, kun niitä on vaan vilahtanut. Jos missä välissä se näkyy tuo. Tuolla se näkyy ole. Oliko se tuossa puu? Katoinko minä vähän? Eikö on se tuo? Lähtisiköhän se pois, jos kolokkaa. Ei se lähti. Hulluako ne laittaa, kun ne on muovis. Saapiko sitä niin lähelle, että tuota... Yrittää käsipelissä ottamaan se. Annapa siitä stand-by-tilaa. Ei tuu tuota hasardiliikkeet. Nyt se on se muovi palaa pois. Hulluako ne laittaa muovisia noita, kun ne... Noita rajanauhoja, kun ne tota... Kun ne puukaupan tekee, niin se on 5 vuotta voimassa se... Se kauppa, eli 5 vuodessa niinkö hakkaavat sen, niin siksi laittavat noita muovisia, että ne pysyy paikallaan noin. Että ne ei tuota... Vesisatteessa sulaa pois. Niin hullua. Mehtäyhtiöt itse semmoista tekee. Se vähän niinkö ihmetyttää. Ja sitten muuan vauhoittaa, että talopissa ei saa muoveja olla, että tuota... Menee sellut pilaa. No, onneksi ei pikkupakkan. Mitä sitä oli 3 astetta, kun sitä on. Vähän menee ilman vepastoakin tämmöset kelit vielä vaan. Ja sitten kun 30 alkaa olla. Pikkusen alkaa jo kaipailemaan sitä. Saunan lämpöä tänne kajuutta. Oho, eikö se ollutkaan talouvan takana? Jaa, se oli numero puupeli, nämä se tuuhutta, niin näkyy varmasti. Pikku se on niin semmonen... Kohmassa tuo pino. Keskelle laittaa tarvittu pieksellä tasaiseksi. Meneekö mustia palaa siltä tommosia juovia on tullut tuu puun pää.
ihan mukavasti oli pyhäiltana siinä liveissä kuitenkin porukkaa, vaikka en mitään mainostanut isommista ja meni perseelle se aloitus, kun en muistanut miten se startataan, vaan kyllä minä sen nyt muistan, minä sen eilettä vielä sen liveen jälkeen tasaannossa kävin ja sitten sen jälkeen vielä rassasin sitä, niin opettelin käyttämään sitä striimausohjelmistoa siinä, että pystyy niinkö kaiken maailman kuvia siinä näyttämään. Se videohomma, se ei toiminut. Minä en saanut sitä videohommaa, että pystyisi videopätkiä näyttämään siinä välillä, mutta valokuvia onnistui niinkö näyttää siinä YouTuben ruuussa. Niin pystyy siinä, jos tulee jotain mieleen aina liveen aikana, niin pystyy näyttelemään niitä. Ottaa kuvia jostain tilanteesta tai jotain. Ei tarvi puhelimen ruudulta näyttää siihen kameraan, niin pystyy sillä niin virallisesti niitä näyttelee. Tai sillä, että ne niin näytetään oikein sen ohjelmalla, niin se pitääkin. Vähänkään näyttäisi ammattimaiselta touhulta. Kuin on pitkiä nuo sullit, ne ei maha perkele onnistua jättää pohjalle näitä. Ei nämä tuu tähän yhteen nippuun nämä vielä. Oh, tää kahto jättää tähän mitä jääpii. Ottaa seuraavalla kerralla. Miten se tuolle jää pystyyn tuolla? Niin se on täältäkin perkeleen matala silta, se ei kestä. Tuota on tuossa Kaaliksin kylälle tulleen. Siinä on meidän toloppia hipova silta melkein. Ei lähde junasillasta pohjaan. Vieläkö se tuo pysyisi tuossa, nyt kun tuohon vielä vahingossa tuli tuommoinen painallus, että se painaa tuota alempaa puuta tuohon vähän niin kuin toppariksi. On siinä nyt tuossa. Paljonko siihen jääpi näitä perkeleen melko monta kourallista? Kuin se oli lähellä tuo sullipino tuo? Ei sitä yllä nostelemaan lähemmäksikään, että saisi tuota sitten sullien päälle nostella. No, minä otan seuraavan kuorman nuo, niin se voi olla, että niistä tulee vielä yksi nippaa ton nippunusta. Vähän hurjaa laittaa tämmösiä kolmimetrisiä tuonne pohjalle ja sitten pitkiä siihen päälle, sitten talavisaikka jäässä nämä puut. Noin, minäpä otan ne seuraavaan kuormaa sitten, kun tällä pitää kuitenkin käydä. Kuitenkin kävästä. Tämä on semmonen mötelikkö, että ei kehtaa
tukijalat levällä aijaa, kun se alkaa tuota heilumaan ja keikkumaan. Painaa vielä maata vasten, niin se on särkee vielä jotain. Merkityks looda öppet. Nääri on auki. Oliko mulle tullut jotta? Ei oo. Ei ole tullunna ninnannun. Tullun ninnannun. Siitä nuo sullit ja nuo koivut ja... No. Kuinka paljon siellä on vielä? Ennen kuin se on nostanut. Nousepa nyt kokoon. Tämä ihan tulee täys paino auto. 20. Uikoo! Ei. Rynkyttä. Kyllä siinä 28 tonnia tuli painaa. Ah, sehän justiinsa 20, vaikka jarrua painaa. Ei mennyt painaa. Justiinsa 28 tonnia. Täytyy vielä ottaa. On melko rajun näköistä materiaalia. Rajun näköistä materiaalia. Tää on jotain pikkumotillinen juu tuosta. Oi oi. On se vaan hyvä tuo kahvi täällä maastossa. Ei siitä pääse ylite eikä ympäri. Pannaanpa tuota kierroksi. Missä se on se nappi? Pikkusen jouduttaa tuota lastaushommaa, kun pannee vähän. Jennojasi. Joo, se oli. Oli jo levällään. Niin se jää keulanui alas. Minä, että miten... Onne alhaalla nuo joust. Eli keulavannin paino alhaalla tulla kuopassa. Näytti, että tuota... Näyttää, onko sitä joku... tasonsäätöventtiili mennyt tuota. Mikäksikin, että ei laske persettä ala. Kauhe, kun on kuivan kuulon. Ihan korviin kävi kipiästi. Hyvin minkälaista se liikkuu. Nämä on ihan painavia. Oho. Painaa vielä ihan niinkö... Niin on kuitenkin tietenkin täällä kosteikossa maan.
varja varjossa tämmöisessä kuusikossa. Miten menee siinä kuihin? Ennen mä oon nää ristirankia jäässä. Jääs, miten se tuon käypi tuon yhden puun, koska tuossa on tuommoinen kaahan juurenniska. Ja no se menee kääntää noin suoraan. Oho! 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 Oksan perkele otti oveen laittankin. Saavi viillo on tuo juuren niskaminen, niistä saattaa mainita. Ei me tuota laiteta tuonne. Sinne vain kyytti. Kannata alkaa hirmuisesti tälläilemään. Mitä tästä on? 3-5 kiloa. Mitä tästä tulee matkaa? Kannata hirmu tälläilyä tehdä. Muuta kuin kyytti. Sillä on joku mennyt pätkätä. No, äänyt pätkätä, no niin. Meneekö se sitten tuloa? Eikö tuonne se pyörähti näkkiä tuolta? Lippua vasten nojolle. Oh, eikö se sattunut kassi? Noniin. Siihen. Kaikki nyt niin raskaita tullut olevankka. Ihan niin ähkypainavia on. Saavi huoletta nostella täytti. No,
No sinne se lensi, vaikka minä yritin sitä pelastaa, niin se meni tuokin näkkyys. On kyllä melko. Melkoinen pino. Lähden. Lähden mihinkään. Mahtavaa laitapuu, kun saataisiin siihen keikaatettua omille sijoille. Menikö se väärälle pulinta loppuun? No meni ihan se. No. Mikä pätkä siinä oli? Eikö auton valloista, kun se tulee tuonne varjo tuohon ikkunan ylet? Eikö henkilöauto ole tullut? Miten se noin pystyy jäi tuo yksi tuonne? Nyt se kyllä tuli semmonen viuhkakaara, että tuota ei kyllä ikinä saa mihinkään niinkä pitää. Nyt vähän suoremmaksi niitä. Vähän helpompi asetella tuonne. Sinnehän ne asettuu. Mennäänkö se noin iso tuonne? Saattaa se mennä tietenkin kyllä levittelee. No. Oho, nyt meni liikkoon. Niin mä otan oksia näissä, että nämä töröttää tuota niin... Jäävät ili. Tänne vähän painetaan. Tuostakin on latumuksia ihan tuota. Ihan latvuksia, että tuo on vejetty 3 senttiä vejetty, ennen kuin on leikattu. No. Oh.
Siinä on mahtava laitapuu tuonne oikeaan reunaan, eikun vasempaan reunaan. Saataisko ne tuon kooran reunaan nuun ja siihen se jää. Onko ne perkele väärinpää? Taitaa olla väärinpää. Takahalaita jääpi alemmas. Anna voi sitä vähän takatyviisiä siihen kaveriksi, niin ei näytä rujouta. Onko se mukaan niin pystyssä tuo nippu, että ei tuota nuo aseetut tuu? No. Ei kun sillä on niin tyhjä tilaa tuolla takana, kun se noita pätkiä. Nousee pysty. Olokko tyhjä siinä alakkaatus. Ja se tuo pätkä. Oliko ne semmosia pätkiä, että saa tuon kolon tuosta täyttä. Laitetaan tuosta nuo kolme puuta. Noin, nyt se saa olla ketjut yli. Saahan nuo vaan tuota. No, niinkö ne on kuivia pinnasta nuo, että ne ei tolleen hipasemalla niin liiku minne. Pätkä, eihän se tipaa sitä. Elä timu. Noin, minä sen nyt luovutan. No, se kyllä tarttuu siihen. Nyt se kyllä tuli joku viesti. Vilkaisen sen. Vilkaisen sen, mitä tänne puitalle on nämä. Nämä oli niitä juurakot muut. Ei aiheuta toimenpiteet. Pikkusen on tuommoinen. Lyhyt pätikkä tuolla, vaan sehän pysyy apupangon päällä. Joo, perjantaina tosiaan niin oli se katsastushomma, niin nyt on vuodeksi taas tuota leimaa pirississä. Tää ei tällä nyt tarvi enää ajaa montaa kuukautta. Pitäisi saapua se uutukaan. No, otetaan se samalla sieltä matkaan, kun se kuitenkin pitää ottaa. Aivan nomoton reunaa. Oli sen näköinen, että se halusi olla reunaa puhussa.
Joo, tuossa meidän kylän konttorilla käätin tuota jälkitarkastuksesta ja siinä ollut tuota ollutko se jarruhomma, että se piti ajaa jarrut ja tangohan se kahta kans tietenkin, kun oli uusi, niin että se on vaihdettu se raijetanko. Se oli aika simppeli homma. Simppeli homma siinä mielessä. Oliko täällä vielä? Mikä tuolla on? Ei joku tuommoinen hukkapätkä. Katsotaanko tuo, no tuossa sen verran pittu, tätä otetaan matkaa, niin ei. Oho! Tuo oli minun virhe. Tätä mä menen siitä rattaa estä pois, niin täällähän se oli tämä kettingin veto homma vielä. Ei varmaan se satu koskaan. Joo, siinähän se on. Ei muuta kuin seuraavalle pinoon. Seuraavalle pinolle. Pitäisikö se perkele kerätä nuo? Paljonko niitä on noita koe? Niitä on toista nippua siinä, niin ei tulis kahta sekakuormaa, niitä tarvis kahteen kertaan käydä siellä. Siellä terminaalissa noita koivuja viemässä ja sitten siihen tehtaaseen porukka havuja. Ei se nyt iso homma ole, mutta tuota menee vähän yhdellä kerralla sitten. Niin minä taidan tehdä. Siinä on semmonen. Tuossa on nippu ja vartti. Nippuja on vartti melko tarkalla. Niin minä teen. Minä aion peruuttaa tuohon, kun tämä kerran on suora tämä. Suora väylä tässä. Vähän se metelikkö on, mutta olokko. Pitäisikö se mennä metelikköön myöten? Se on tarippa liian perrotta. Läpä ala tanssimaan heilumaan nyt. Levetti, kun se alkaa keikkuu. Missä kohtaa ne on nyt? Kääntäpäivän kohdas. Jätetään mä noin. Jouset ylös, niin tarvitsen tuon muutaman kouran takia alkaa humppaamaan eestas. Eestas ja taas ees. Repili.
Se on vitu, sehän vinkasi taas kohdasta. Menikään ne jalat kunnolla maahan, on näkyy se runko jo liikkuu autossa. Ei sitä sen enempää tuota. Sen enempää tarvit tuota. Nostaa kahtene. Ei oo paruunit ilmassa. No, miten ne tulee jää ilmaasi? Kummin päin ne sinä on? Tarviiko sitä olla tuota... Tää melkein kysyä ihan, että menneekö nämä videot tämmösenä, että vaikka ei mittaa sen kummemmin asiaa ole, josta sä vaan ääneen ajattelee. Vai pitääkö se olla semmonen virallinen STT-ohjelma, että se on kaikki on virallista. Kaihan mulla... Kuitenkaan on, vaikka en kuvaiskaan, niin mittaa sen kummempaa. Tämmöstähän se on ääneen päättelyä välillä täällä. Vaikka ei kuvaakaan. Ei mene liian viralliseksi, kun näin on oikein semmonen. Väkisin väännetty ystävä. Vois melkein kokkele saa onnistus vain, niin tota... Tehdään melkein semmonen... Koko viikon mittainen sarja tähän, että joka päivä tekee tuota jonkun pätkän. Ei ihan keskelle sattunut tuo lovi mulla tuohon. No, pysyypä se siinkin. En oo kerralla en oo tuota laskenut tai nostanut jalakoja ilman, että se tuota... Eikä nuo bussit kurtussa, kun ne saatana äkkiä menee läijään. En minä tiedä, onko se nyt mitään merkitystä, mutta tuota... Ruukannut vaatta pikkusen nostanut ilmaa, että se... puskee tuota paineet pusseihin ennen kuin nostaa kokonaan jalat yli. Tuntuuko se vaan siltä, että sillä on joku vaikutus? Toi. Missä niitä oli, niitä pikkutukkeja? Menikin tämä ihan harakoille tämä homma. Tuossa ei niitä kyllä paljon oo. Ei niitä kyllä paljon tarvitse. Ei nämä oo. Tuohon on tullut privaattikyltti. Privaattikyltti on siihen tullut.
Reunimmas en mene varmasti, ne saattaa olla aika pehmeät nuo kantit. Onkohan se tuo taempi hippinoo perkele tuota? Privaatti. Ei siinä kyllä näkynyt tuota edes maassa sitä kylttiä, että se olisi ollut siinä. Näyttää mikä helvetin talo sillä on tullut. Ei kuumelle tää tullut. Onko tuo puoli kuusi taittaa? Joo. Kyllä niistä tulee mitä tulee. Oi. Tulloo mitä tulloo. Panneen loput sitten sulliseen. Pitääkö nämä nostaa nämä? Kuin nämä on raskaita? Tehdään nämä jalat läpi tuosta. Melko lailla rutissa. Vesikö sitä nousee tukijalan kuppeista? Nämä tukit valmiiksi jo tänne. Sullipinon luokse, niin ei tarvi nuijen tuota takkia enää alkaa siirteli. Tehdäänpä sitä tilaa lisää tätä tukkia. No. Tää se keikkasee. Painuko se mukaan jalaka niin paljon? Lonkkasee tuossa. Tää on tämmöstä mepaa. Oho. Mepaa hommaa tässä. Pikku rako jätetään, niin ei ihan oo. No niin, ei tuota tarvi tuota nujen takia siirtyä ennen. Tuo on hyvällä tuurilla, että tuo saapi tuo loppusullipinoon tuosta. Tai tuo tullipinoon tuosta kokonaan. Niin yhdellä siirrolla. Eikö yhdeltä paikalta? Jaa, eiköhän ne tulleet ne koivut pohjalle? Joo, kyllä. Koivut tulee pohjalle, niin ei hyvin niin saa yhdeltä kohtaa niitä laskusankkuja. Noin ja... Vähän niinku omaa työtä helpottaa. Ja voi vielä helpottaa vaikka kaverin työtä, ei se siitä oo. Minä kyllä ruukkaan monesti niinku... On tuommoinen vastaava tilanne, että niitä pitää tuota siirrellä, niin siirtelen, niin se jouduttaa ihan kaikkea sitä. Oho. Ei tuo nyt niin iso homma oo. Joo, merkinä voi vielä, että nämä ei mahukaan kaikki. Tai ne on varalta jättää tuota... Tuo yksi numeropuu. Nämä tyveet tänne suuntaan. Aika kallellaan tuon nivun päällinen. Ne ei oo jäätynytkin, ei ne tommoseen oo. Eihän nämä, oho! Jaa, sillä oli kyllä noin paljon. Noin paljon noit. Aivan menneen kouran, sullaa voihintu. Ei se oo. Se on jäätynyt vaan tuo, kun mitä on kulettu tuossa. Siitä se on jääty. Jos
uusi tukit on vielä tuolla vähän kauempana, mutta tota... Ne saa ollakin siellä. Perkele, on näitä kyllä melko paljon. Mennäköhän tämä tähän nyt. Näytti niin mitättömältä laverilta tämä on vaan. Kyllä tällä vain oli. Oli melko lailla. Ei ne taida mennä. Tääkö ne jättänyt tuossa numeropuita lisää? Jos sattuu olemaan, että tuota pitääkin useampaa, kun se riippuu paljonko tässä on tässä ojassa näitä, että sopiiko ne. Jätetään nuo numeroput viimeiseksi, jos näitä joutuu jättämään. Kyllähän nämä varmaan menee tähän, kun vähän asettelee. Joskus on jolla pitkällä matkalla, niin pitää nyt joku varttinippu purkaa pois ja kasata uudelleen, että siihen saat jonkun 10-15 senttiä lisää tilaa tuohon nippuun, että niin menee kaikki, ettei tarvi niiden takia enää parin kourallisen takia lähteä tuota ajamaan, jotta 50 kilometrien lenkkiä. Siellä on joku koivu, onko se jo talouva ulkopuolella? Niin, ottaahan se aikaa, mutta ottaa se aikaa ja ennen kaikkea rahaa se hukka-ajo. Tää ei se hukka-ajo tietenkään siinä mielessä ole, mutta tyhjäpäiväistä ajamista sitä tulee. Ei ne kerran soppii kyyttiin. Varttinipun kun purkaa ja järjestelee uudelleen ne puut, varsinkin jolla tukilla, niin se jonkunlaista tukkia kun on. Niin. Auttaa tuota paljon asiaa. Loni uudelleen. Ei tällä montaa puuta ollutkaan näkyen. Montaa puuta ollutkaan näkyen. Missä on se talopannokka? Onko se heti tuu? Näkee tuota kuin korkea se on. Täältä kyllä menee autoon, niin tuohon vähän niin kuin kehtaas alkaa laittaa. Niin näin se kyllä se kettinkin on vielä kiinni. Vittu tulee kyllä melko korkea. Sopikaa se sillä alit. Tuossa tuota kolopannokkaa. Voisiko se olla niin hilikulla? En minä ala riskeeraamaan, minä tuota laitan tuonne. Pannaan muutama puu, niin sullina menee. Ei oo niin iso. Pahimmolle ei jää niin korkealle. Otetaan mä tuosta uusiksi, että saadaan no paksummat tuonne pohjalle, niin se vähän helpottaa kans tätä hommaa. Tuolla oli aika ohut puu vissiin tuo. Oh, läpä nyt kaikkia kaivas sieltä. Ei se tullut. Tai se tuo jytikkä panna tuonne reunaan, kun sinne tuli nyt tuli. Tai jytikkä ja jytikkä. On se paksumpi kuitenkin tuo, minkä minä otin sieltä pohjaan. Miten tää? Miskö se tämä tuo? Nyt ne alkas olla sillä tavalla, että joo, nythän se on tuloa vantasaalla. Kyllä minä nyt sen luovutan. Enää sinne ei jäänyt vissiin tuonne. Siitä skedaarit yli. On the road.
Joo, tuli väärä Leo. Oho. Meni ohi. Nyt se on vaan. Semmonen veitän mä tuota vähän tiukemmalle, kun se näkyy tuolla kuskin puolella heiluva semmonen pussi siellä. No niin. Minäpä lähdin joskelemaan tuohon.